Eetun kanssa sovittiin tällainen teema joskus jo ehkä viime syksyn puolella, usko, toivo ja rakkaus median myllerryksissä. Ja mähän nyt olen median kanssa päivittäin töissä, Uusitiehän on siis kristillinen lehti ja pohditaan näitä asioita ja tämä ehkä sillä lailla ei ole ihan puhdas raamatunti, kyllä raamatun pohjalta mennään, mutta kun tässä on tämä median myllerryksessä, niin vähän pitää myös tarkastella nyt sitten sitä meidän aikaamme ja tätä median myllerrystä, mikä usein vallitsee, että niin kuin näitä molempia puolia, tätä usko, toivo ja rakkaus, tämä kristillinen elämä ja sitten se, että miten tässä meidän aikamme kaikenlaisessa myllerryksessä, mitä usein media me niin kuin nostaa, niin miten meidän tulisi toimia. Tällaisella niin kuin ohjelmalla on nyt siis reilu seuraava puolisen tuntia, ehkä 40 minuuttia. Lähdetään ihan tästä ehkä monillekin tutusta Raamatun kohdasta, joka on ensimmäisessä korintolaiskirjassa luvussa 13. Ja 13, sehän on siis koko luku hieno tämmöinen rakkauden ylistys, ja siellä on tämä Paavali sitten sanoo näin, että niin pysyvät nämä kolme, usko, toivo, rakkaus, mutta suurin niistä on rakkaus. Nämä kolme asiaa on siis semmoisia kristilliselle elämälle välttämättömiä ja sellaisia, joihin se pohjautuu, usko, toivo ja rakkaus, ja sanotaan vielä, että nämä pysyvät. Niin nämä pysyvät, ja nyt sitten meidän aikanamme ehkä monellakin saattaa olla se kysymys, että miten nämä oikein nyt pysyvät voimassa kaikenlaisissa näissä myllerryksissä, mitä aikamme on tuonut. Tarkastellaan näitä jokaista ensiksi yksi kerrallaan. Eli uskohan on tietenkin periaatteessa varmaan tuttu kaikille kristityille, mutta ihan hyvä kerrata, mitä se oikeastaan on. Uskon avulla siis uskomme Jumalaa ja kaikkea, mitä hän on meille ilmoittanut. Usko on se väline, jolla kiinnitymme Jumalaa ja hänen lupauksiinsa. Uskossa siis ihminen antaa itsensä Jumalalle ja pyrkii tuntemaan ja tekemään Jumalan tahdon. Näin siis usko yhdistää uskovan Kristukseen ja tekee hänestä Kristuksen ruumiin jäsenen. Ja se yhtyminen on niin tiivis, että Lutherkin taitaa verrata sitä miehen ja naisen avioliittoon, että se on samanlainen, että siinä syntinen antaa Kristukselle syntinsä ja Kristus antaa sitten vanhurskautensa ja heidän ominaisuutensa tulevat yhdeksi. Eli se, mikä on ollut ennen Kristuksen, tulee syntisen osaksi ja se, mikä on ennen syntisen, tulee Kristuksen osaksi. Ja siitä tulee sellainen yksi kokonaisuus uskon kautta meistä Kristuksessa niin, että meillä ei enää ole sitä syntiä, vaan me saamme omistaa koko Kristuksen vanhurskauden. Ja näin meistä tulee Kristuksen ruumiin jäseniä uskon kautta. Ja tietenkin sitten kristittyinä, Kristuksen opetuslapsina meidän tulee tunnustaa uskoa rohkeasti ja sitä kautta välittää sitä myös eteenpäin. No usko ehkä näistä varmaan tutuin. Sitten toivo on myös kristityn välttämätön hyve. Ja toivo on taas niin kuin ehkä tulevaisuuteen suhtautuvaa ajattelua, jos usko on enemmän semmoinen niin kuin nykyhetken tila. Eli toivon avulla odotamme taivasta valtakuntaa ja iankaikkista elämää. Tietenkin toivokin perustuu Kristuksen lupauksiin ja siihen Pyhän Hengen apuun, siihen Pyhän Henki synnyttää meissä uskoa ja luottamusta niihin Kristuksen lupauksiin. Että hän kerran vielä tulee takaisin ja saattaa kaiken kohdalle ja tätä odotamme iloiten toivossa. Ja me tiedämme, että jokaisessa meissä on semmoinen luonnollinen kaipuu onneen. Jokainen ihminen syvimmiltään etsii onnellisuutta ja juuri tämä Jumala on asettanut meille tämmöisen toivon hyveen, jolla kautta me etsisimme parempaa ja ehkä etsisimme itseään Jumalaakin silloin, kun emme vielä häntä tunne. Ja näin sitten toivo tavallaan puhdistaa ja suuntaa kaikki inhimilliset toiveet kohti taivasta. Meillähän on tietenkin maallisestikin kaikenlaisia toivoja. On toivoa, moni toivoo parempaa taloudellista
tulevaisuutta tai parempaa terveyttä tai toivoo, että nyt tulisi hyvät säät tai monenlaisia tämmöisiä toivoja on. Mutta sitten kun tällainen kristillisessä mielessä se toivo on sitä, että lopulta kaikki nämä toivot kuitenkin voi saada täyttymyksensä siellä taivaassa täydellisesti. Eli mistä se siirtää sen meidän katseemme tavallaan siitä maallisesta kuitenkin sinne taivaaseen. Ja sitä kautta se antaa rohkeutta ja kestävyyttä vaikeuksissa ja myös iloa koettelemuksessa. Ja sellainen ihminen, jolla on toivo, niin hänen sydämensä on avautunut odottamaan ikuista autuutta. Ja hän tavallaan näkee kaikki maallisetkin vaikeudet ja hankaluudet siinä valossa, että meillä kuitenkin on se kirkkaus edessämme ja sitä kohti olemme matkalla. Ja sitten kun meillä on usko ja tällainen toivo, niin se johtaa sitten siihen, että myös alamme rakastaa Jumalaa ja omistamme sen rakkauden. Eli toivo näkee sen meidän päämäärän, joka on siis taivaan kirkkaus ja ikuinen yhteys taivaassa Jumalaan. Ja sitten rakkaus, se taas ohjaa meitä rakastamaan Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistä niin kuin itsemme, niin kuin Jeesus kuuluisessa rakkauden kaksoiskäskyssä opetti. Ja Jeesushan sanoo, että hän antaa uuden käskyn, eli rakastakaa toisemme niin kuin minä olen rakastanut teitä. Eli se rakkauden pohja on siinä, mitä Jeesus on tehnyt meidän puolestamme, kuinka paljon hän on meitä rakastanut. Ja siitä meille näytetään, mitä on se todellinen rakkaus. Tämäkin on hengen hedelmää. Paavali Galatalaiskirjassa luettelee näitä hengen hedelmiä. Siellä on rakkaus, eli sekin on pyhä hengen työtä. Ja tietyllä tapaa koko Jumalan lain täyttymys on siinä, että rakastamme toisia. Paavali tuossa korinttolaiskirjeen kohdassa, mistä luin, niin se myös luettelee näitä rakkauden ominaisuuksia. Se on kärsivällinen, lempeä, ei kadehti, ei kersku, ei etsi omaa etua, ei katkeroidu, toivoo ja kestää kaiken. Ja rakkaus on siis suurin kaikista hyveistä, niin kuin Paavali tuossa sanoi, mutta suurin niistä rakkaus. Eli voisi sanoa, että rakkaus on siis kristillisen elämän lähde ja päämäärä. Ja jo luontaisesti meissä on paljon erilaista rakkautta, esimerkiksi vanhempien ja lasten välillä on ihan riippumatta siitä, uskoko ihminen Jumalaan tai ei, niin rakkautta tai aviopuolisoiden välillä voi olla, miehen ja naisen välillä on rakkautta ja näin. Mutta sitten se jumalallinen rakkaus tavallaan nostaa ja johtaa siihen tavallaan täydelliseen rakkauteen. Jumalan rakkaus on sitä, että Jumala rakastaa niin kuin ehdoitta ja sitäkin, joka on heikkoa ja halpaa ja sellaista, joka ei ole rakkautemme arvoista. Kun taas meidän rakkautemme, että me luonnollinen rakkautemme katsoo sitä, mikä on niin voimakasta ja kaunista ja rikasta ja sellaista, minkä me ajattelemme, että me sellakin meidän ominaisuudeksemme, kun me rakastamme sitä. Mutta jumalainen rakkaus siis ei katso sitä rakkaudessa kohdetta, vaan oman rakkautensa kautta nostaa sen kohteen arvoa ja tekee siitä itsessään jotakin. Hyvä. Tällainen lyhyt johdanto, ja tämä varmaan aika tuttua oli, ja nyt lähdetään sitten miettimään sitä, että miten tämä usko, toivo ja rakkaus toimii tämmöisessä nykyajan median myllerryksissä. Ja varmaan aika useinkin voi olla se kokemus, että ensinnäkin median myllerryksessä on aika vaikea uskoa mihinkään. Eli tietoa ja mielipiteitä tulvii joka puolelta, ja ne on usein keskenään syvästi ristiriitaisia, ja voi olla vaikea tietää, että mihin tässä nyt pitäisi luottaa. Ja sitten myös ihan niin kuin kristiuskon kannalta aika usein meidän mediat markkinoi sellaisia elämäntapoja tai sellaisia ajatussuuntauksia, jotka on kristiuskolle vieraita, jopa vihamielisiä, ja ne tulee siellä ikään kuin vähän siellä huomaamatta sivussa, niin että se voi olla tavallaan. Se on uskolle ihan haastekin nämä median myllerrykset. Sitten toiseksi voi olla aika vaikea olla toiveikas. Eli uutiset on aika usein täynnä negatiivisia tapahtumia. Tulevaisuus tuntuu epävarmalta. Me kaikki tiedämme, että tässä on niin kuin viimeisinä vuosina eletty suurin piirtein katastrofista toiseen. Että on ollut pandemioita ja
sotaa ja kaikenlaista polarisaatiota ja muuta. Ja voi näyttää sitä, että tämä tulevaisuus on aika epävarma. Uhkakuvat täyttää mielemme ja toivo jollakin lailla katoaa. Ja sitten myös kolmanneksi voi olla aika vaikea rakastaa tällaisessa ilmapiirissä, missä me. Eli kun me kuullaan uutisia ja nähdään, kuinka maailma on täynnä vihaa ja väkivaltaa, niin voi olla vaikea uskoa siihen, että rakkaus todellista voimaa täällä meidän keskellä. Et helposti esimerkiksi, kun kuuntelee uutisia Israelista tai Ukrainasta, niin kyllä siinä itsekin se viha alkaa niin kuin saamaan valtaa helposti, kun näkee kaikkea, mitä epäoikeudenmukaista tapahtuu maailmassa tai näin. Ja sosiaalinen media usein saa myös toimimaan rakkaudettomasti, eli se nostaa helposti meistä just niitä piirteitä esiin, jotka ei niin kuin kristitylle ole hyväksi. Ja varmaan on ihan todellinen kokemus, että nämä usko, toivo ja rakkaus todella tänä päivänä on ehkä ennennäkemättömällä tavalla haastettuna. Ja siksi meidän kristittyinä tulee pyrkiä pitää niistä entistä voimakkaammin kiinni ja miettiä sitä omaa elämää näiden kannalta. Tietenkin täytyy muistaa, että usko, toivo ja rakkaus on Jumalan lahjoja. Eli ne ei ole semmoisia asioita, joita me itse pystymme itsestämme suoraan puseltamaan esiin. Ne on Jumala meille ilmaiseksi lahjoittamia yliluonnollisia asioita, joita emme voi hankkia omilla ansioilla. Eli uskokin on Pyhän Hengen työtä meissä. Jumala synnyttää sen sanansa kautta. Me emme pysty itse niin kuin esimerkiksi järkeilemään itseämme uskoon tai tahdonvoimalla päättämään, että nyt uskomme, vaan kyllä se on Jumala, joka sen uskon meissä synnyttää ja tekee sen työn ja sitten sitä kautta voimme herätä. Ja sama pätee tietyllä tapaa myös toivoon ja rakkauteen. Ja itse Paavali muistuttaa, että Jumala valitsi ja valmisti meidän näitä lahjoja varten. Mä luen tuosta ensimmäisestä tessalonikalaiskirjeestä luvusta 1. Jakeet 2-4. Me kiitämme aina Jumalaa teistä kaikista, kun muistamme teitä rukouksissamme. Jumalamme ja Isämme edessämme lakkaamatta muistelemme sitä, kuinka usko on saanut teidät toimimaan ja rakkaus näkemään vaivaa, ja kuinka kärsivällisesti te panette toivonne Herramme Jeesukseen. Mehän tiedämme te Jumalalle rakkaat veljet, että Hän on teidät valinnut. Paavalikin iloitsi tässä nyt tietenkin tessalonikalaisten uskosta, toivosta ja rakkaudesta, mutta totta kai tämä pätee niin kaikkiin kristittyihin siinä, että kun Jumala valitsee ja ottaa omakseen, niin Hän sitten myös haluaa lahjoittaa näitä asioita ihmisille. Mutta tietenkin Jumalan lahjat on usein myös semmoisia, että meidän täytyy niitä käyttää ja hyväksyä ne ja tarvitaan siis rukousta, vaivaa ja kestävyyttä niiden harjoittamisessa. Eli me voi olla sellaisia, että hautaamme vaan maahan ne Jumalan lahjat ja emme niitä ollenkaan käytä, vaan niitä täytyy sitten myös niin kuin käyttää ja harjoittaa. Ja pitämällä mieleen ja sydämme avoimina Jumalan puoleen, niin voimme vastaanottaa lahjat, näitä lahjoja myös vaikeina aikoina. Ja voimme kasvaa uskossa, toivossa ja rakkaudessa olemalla lähellä Jumalaa. Eli eihän se uskokaan meihin tai toivo ja rakkaus, niin ei ne tule siitä, että me itse niitä puristamme, vaan siinä, että olemme lähellä Jumalaa yhteydessä Hänen lukemalla sanaa rukouksessa ja ehtoollisessa ja näin poispäin. Eli Jumalan läheltä löytyy nämä Jumalan lahjat, ei mistään muualta. Mutta toki voimme Jumalalta näitä pyytää, meidän tulisikin pyytää rukouksessa, että saisimme uskoa, toivoa ja rakkautta tänä aikana, jolloin niitä oikeastaan erityisesti tarvitaan. Nyt sanon sitten muutaman sanan, hypätään Raamatusta tähän päivään, ja muutaman sanan tästä median myllerryksestä ja tästä media-ilmapiiristä, jonka keskellä me elämme. Mä luin joskus, ei tästä ole kauankaan, tämä tuli ehkä 2-3 vuotta sitten tällainen kirja, Katleena Kortesuo, joka on siis tämmöinen mediakonsultti, viestintäkonsultti, niin kirjoitti
kirjan Journalismin kuolema, mitä medialle oikein tapahtui, jossa hän kuvasi sitä, että minkälaista tämä median meininki usein tänä päivänä on. Ja nyt täytyy sanoa, että tämä kirja on siis täysin maallinen kirja ja Katleena Kortesuo mun käsittääkseni jopa ihan tämmöinen ateisti, mutta se, miten hän kuvaa, miten tämä media toimii, niin on semmoista, että se oli minusta hirveän kuvaavaa ja kannattaa olla siitä tietoinen. Eli hän on tässä kirjassa erityisesti huolestunut siis median polarisoitumisesta ja puolueellisuudesta. Ja hän näkee, että perinteinen media on aika monissa pahoissa vaikeuksissa. Eli siellä on ensinnäkin taloudellinen ahdinko, rahat vähenee koko ajan. Ja sitten, jotta saadaan niin kuin ihmisiä pysymään, niin sitten niistä jutuista yritetään tehdä semmoisia tarinallisempia, viihteellisempiä klikkiotsikoita, jotka ei kuvaa kauheasti jutun sisältöä. Ja sitten se tarina usein ohittaa sen niin kuin totuusarvo. Että jos meillä on hyvä juttu ja hyvä tarina ja se sopii niin kuin siihen, mitä ihmiset ajattelee, niin sitten ei enää välttämättä tarvikaan miettiä, että onko tämä totta vai ei, vaan tärkeää, että se myy. Ja seuraa, että oikeasti on paljon tämmöistä agendajournalismia, jossa siis on joku tietty asia, mitä halutaan sillä ajaa, mutta ei ollenkaan mietitä, että mitä tässä on eri näkökulmia ja onko tässä mikä on niin kuin totuus. Ja jahdetaan kohuja ja muuta. Ja sitten hän kuvaa, kuinka uutisointi on useinkin aika vinoutunutta. Eli jos on joku aihe, niin erilaisia mielipiteitä ei kuunnella. Viholliskuvia luodaan ja aina tiedetään, että ketkä on ne pahikset. Jotkut on ne pahat, joita aina halutaan mediassa ja sitten toiset on niitä, mitä aina kannatetaan. Esimerkiksi tämä Kortesuo muistaakseni nostaa ihan tässä tämän Päivi Räsäsen kohtelun, että kun hän on syytettynä oikeudessa niin, ja sitten oli tämmöisiä Ylellä ja muualla Maikkarilla, missä liian ollut tämmöisiä keskustelu, jossa on tätä asiaa, niin koskaan ei Päivi Räsäsen puoltajat päässeet niihin edes keskustelemaan. Ne on aina niin kuin täysin yksipuolisia ne paneelit, jossa niin kuin, päätetään, että mitä tästä nyt pitäisi ajatella. Ja tämä pätee moniin muihinkin asioihin, että aika usein on sellaista, niin kuin luodaan sellaisia viholliskuvia ja tehdään tietyltä kannalta, mutta eikä ottaa huomioon usein eri näkökulmia. Tässä kirjassa tulee myös hyvin esiin, että esimerkiksi tällaiset asiat kuin uushenkisyys ja feminismi saa aina täysin kritiikittömän kohtelun mediassa. Eli oletteko kertaakaan mistään isosta mediasta lukeneet juttuja, jos on oltu kriittisiä vaikka tämmöistä uushenkisyyttä tai feminismiä kohtaan, niin ei niitä löydy, ne on aina niin kuin positiivissa valossa. Sitten taas jos vertaa vaikka jotain lestariolaisuuden kohtelua, ne on aina semmoisia, jotka jättää sen yhteisön ja aina ne on niin kuin kauhukertomuksia siitä, kuinka kamala ja nyt hän löysi vapaan niin päästämään ahdistavaan yhteisön ympärille ja ulkopuolelle. Eli tavallaan se, niin kuin riippuen vähän teemasta, niin se on hyvin vinoutunutta ja ei kannata niin kuin ajatella, että tämä on mitään niin kuin objektiivista. Et varsinkin nuori sukupolvi näkeekin sen roolin, että ne edes pyrit tekemään objektiivista ja tämä objektiivista mediaa vaan sellaista tietystä näkökulmasta katsovaa. Ja tietyt median suosikkipoliitikot saa aina sitten ylistäviä juttuja. Ja tämä pätee myös kotimaan uutisten lisäksi esimerkiksi niin kuin kansainväliseen uutisointiin, että jos vaikka kuuntelee, että Kortesuo nostaa esiin niin kuin Yhdysvaltoja koskeva uutisointi, niin kaikki siellä mitä Suomeen tulee sieltä, ne tulee yleensä niin kuin demokraattipuolueita läheltä olevista lähteistä tämän Kortesuon mukaan. Ja se on niin kuin silläkin lailla vain yksi puoli siitä kuvasta, mitä vaikka Yhdysvalloissa tapahtuu. No, tämä oli tämmöinen katsaus ja hyvä niin kuin tunnistaa tämä, että me eletään tämmöisessä media-ilmapiirissä, mikä etenkin kristiuskon kannalta usein ei ole mitenkään neutraali, vaan siellä saattaa olla niin kuin tietynlaisia ajatuksia ja tietynlaisia agendoja, mitä siellä ajetaan sitten takaa. Ja tämä Kortesuo itse toivoo sellaista paluuta neutraaliin ja objektiiviseen mediaihanteeseen tässä kirjassa. Sitten toiseksi, meillä on niin kuin tämä keskustelukulttuuri kaventuu meidän yhteiskunnassa. Eli mennään sitten vähän filosofian puolelle. On tullut tämmöinen postmoderni filosofia,
saanut vallan, joka etenkin yliopistoissa nuorisolle opetetaan sitä siellä. Tämmöisiä nimiä kuin Michel Foucault, Derrida ja Jean-Franc Lyotard on, jos tulee joskus vastaan, niin tiedätte mistä puhe. Mutta siis maalikolle näin yksinkertaisesti se perusajatus, mikä usein näillä filosofioilla on se, että kaikki totuusväitteet on jollakin lailla subjektiivisia sidoksissa vain niiden esittäjän niin kuin näkökulmia ja tarkasteluhorisontteihin. Se on niin kuin tämä just, että toi on vaan sun mielipide, toi on vaan sun mielipide, mutta mitään totuutta ei ole olemassa. Eli kaikki niin kuin väittää, mitä mieleen tulee. Ja sitten lopulta jopa, jos joku sanoo, että tämä on totuus, joka kaikkien pitäisi hyväksyä, niin se on jonkinlaista väkivaltaa tai vallankäyttöä, että nyt tulee pakottaa sen mielipiteet mulle. Ja tämähän niin kuin näkyy meidän keskustelukulttuurissa esimerkiksi, niin kuin, ja myös kirkossakin teologian parissa se näkyy niin kuin raamatun tulkintakysymyksissä just siinä, että toi on vaan sun raamatun tulkinta, täällä pakotat sitä, mitä sä ajattelet niin muille, että ei ole mitään oikeaa totuutta siitä, mitä raamattu opettaa, vaan eri tulkintoja. Eihän se näin mene, vaan tietenkin raamatun kirjoittajilla oli joku viesti, mikä he halusivat kuulijoilleen sanoa, ja se viesti pitäisi meidän yrittää sieltä ymmärtää. Ja jos se ymmärtää väärin, niin silloin on väärä raamatun tulkinta ja oikea hyvä raamatun tulkinta, sieltä pyrkii ymmärtämään sen viestin mahdollisimman hyvin. Mutta siis meidän yhteiskunta ja kulttuuri ja tämmöinen niin kuin ajatteleva luokka tietyllä tapaa on omaksunut pitkälle tällaiset ajatukset, että ei ole oikeastaan mitään lopullisia totuuksia, mitään rationaalistakaan keskustelua ei silloin oikeastaan voi käydä. Eli tästä mediastakin tulee silloin tällaisten erilaisten ideologioiden ja kertomusten taistelukenttä, jossa vaan eri vallankäyttäjät sitten käyttää valtaansa. Tähän johtaa aika semmoiseen tosi hurjaan maailmaan, jossa ei oikeastaan ole mitään merkitystä ja arvoa ja on vaikea löytää mitään pysyvää. Eli jos ei usko siis totuuden, tai niin kuin Raamattu puhuu, siis kreikaksi puhuu sellaista logos, eli siis Johanneksen evankeliumin alussahan on tämä, se alkaa näillä hienoilla sanoilla, että alussa oli sana, ja sana oli Jumalan luona. Ja tämä sana on siis kreikaksi logos. Ja se sana on ihan mahdollinen suomennus, mutta se voisi suomentaa myös monella muulla tavalla. Eli se logos kuvaa myös tämmöistä totuutta ja ylipäätään rationaalisuutta. Ja siis logoksesta tulee myös sana logiikka esimerkiksi. Eli jos ei usko, että on tämmöinen niin kuin meitä ylempi totuus, joka tietenkin sitten kristityn, ja Johanneksen on paljastaa, että se on lopulta itse Kristus se totuus, mikä täällä maailmassa on, joka tulee meidän keskellemme. Niin on oikeastaan mahdotonta tehdä sellaista objektiivista journalismia ja tulee vaan niin kuin tämmöiseksi valtataisteluksi, valtaan korvannut totuuden ja tämmöiset erilaiset diskurssit ja kertomukset on tärkeämpi kuin objektiiviset tosiasiat ja tämä aiheuttaa tämmöisen median myllerryksen. Palataan sitten tämän ajan ongelmista tähän raamatun vastauksiin. Meidän on kuitenkin hyvä kaikissa tässä muistaa se, että usko voittaa nämä maailman ja median myskyt. Esimerkiksi ensimmäinen Johanneksen kirja luku 5. Siellä sanotaan näin. Kaikki mikä on syntyisi Jumalasta voittaa maailman. Ja tämä on se voitto. Tämä on maailman voittanut meidän uskomme. Kuka sitten voittaa maailman, ellei se, joka uskoo, että Jeesus on Jumalan poika. Eli uskovat ovat lopulta näissä maailman myskyissä kuitenkin voittajia. Me tiedämme, että vaikka täällä on paljon ahdistusta, niin meitä kuitenkin odottaa lopulta se Kristuksen kirkkaus. Ja oikeastaan koko ilmestyskirjan perusjuoni ja idea on just tämä. Siinä koko ajan kuvataan, aina katsotaan maan päälle ja siellä on niin kuin ahdistusta ja erilaisia vitsauksia ja ongelmia ja kauhuja. Ja sitten aina välissä hypätään taivaaseen, jossa Jumala hallitsee ja kaikki on hyvin ja hänen luonaan siellä kristityt tai perille päässeet jo iloitsevat. Ja tämä niin kuin ilmestyskirjan perusviesti on just tämä, että kaikesta siitä huolimatta, mitä maailmassa tapahtuu, niin usko voittaa ja saamme olla rauhassa ja meillä on niin kuin turvapaikka Jumalan luona. Pimeys ei voi voittaa Jeesusta, sillä hän on voittanut tämän maailman voimat.
Ja uskovien ei pidä antaa siksi paha voittaa, vaan voittaa paha hyvällä. Ne ei toisaalta pidä mennä semmoisen samanlaiseen myllerrykseen ja taisteluun, vaan voittaa nimenomaan hyvällä. Mutta sitten myös muistaa se, että meitä ei jätetä heikoksi ja puolustuskyvyttömiksi hengellisessä taistelussa, vaan päinvastoin siis Kristus on jo voittanut sen taistelun ja hän on ristillä sovittanut syntimme ja voittanut synnin kuoleman ja perkeleen vallan. Ja siksi kristiuskolla on edelleen merkitystä ja annettavaa. Ja se voitto tapahtuu nimenomaan uskomalla siihen Jeesukseen, uskomalla hänen sovitustyöhönsä, uskomalla siihen, että hän on se voittaja, niin kuin tämä jae 5 tässä sanoo. Kuka sitten voittaa maailmalle se, joka uskoo, että Jeesus on Jumalan poika? Uskova usko on voitto, joka voittaa, ja jokainen uskova on voittaja ja voitokas, koska hänestä Kristuksella on iankaikkinen elämä. Tai se uskovalla on siis iankaikkinen elämä Kristuksessa, yltäkylläinen elämä. Ja Jumalan henki antaa, elää siis uskovassa ja antaa voimaa tämän maailman taistelun. Ja kaiken tämän myllerryksen keskellä on hyvä muistaa se, että evankeliumin iloa ei kukaan tai mikään oikeastaan meiltä voi riistää. Se pysyy ihan riippumatta meidän ulkoisista olosuhteista. Se Kristuksen sovitustyö on totta ja hänen voittonsa pysyy riippumatta siitä, mitä täällä maailmassa tapahtuu. Eikä myöskään maailmassa tai jopa kristityiksi itseään nimittävien parissa ilmenevä pahuus saa olla tekosuu sille, että me jotenkin luovutamme tai sitoutumisemme tai innostuksemme vähenee. Siis totta kai kristittyjenkin joukossa ja kirkossa on aina ollut kaikenlaista ongelmaa ja hankaluutta ja myös sellaisia ihmisiä, jotka ei niin kuin välttämättä aidosti ole uskovia. Mutta silti ja huolimatta me ei tule luovuttaa sen perusasian kanssa, sen kanssa, että Kristus on voittaja ja hänen puolellaan mekin olemme voittajia. Eli pikemminkin nämä niin kuin on haasteita, jotka voi auttaa meitä kasvamaan. Ja uskon silmin voimme nähdä valon, jonka pyhä henki aina säteilee pimeyden keskellä. Ja myös muistaa sen, että siellä missä synti on tullut suureksi, siellä armo on tullut ylenpalttiseksi, niin kuin roomalaiskirjassa Paavali kirjoittaa. Eli sielläkin, missä näyttää oikein pimeältä, missä synti on tullut erittäin suureksi, niin siellä Jumala voi armollaan ihmeellisesti saada uutta elämää aikaa. Ja kyllä mäkin näen myös meidän yhteiskunnassamme sillä lailla, että vaikka toisaalta esimerkiksi maallistuminen etenee aika voimakkaasti ja kirkonkin tilanne, kai voisi siitä puhua vaikka kuin pitkään ja tiedätte kaikki mitä haasteita siellä on, niin siitä huolimatta näyttää siltä, että esimerkiksi nuorten parissa on etenkin nuorten miesten parissa tällaista uutta yllättävää heräämistä ja voimme nähdä uskon kautta, että vedestä voi tulla viiniä ja myös vehnä voi kasvaa rikkaruohen keskellä, niin kuin Jeesus näissä vertauksissaan ja teoissaan meitä opettaa. Mutta tietenkään se ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi olla sellaisia naivin optimistisia. Eli totta kai me tiedämme ja tunnistamme nämä ongelmat, mitä kristiuskolla tänä päivänä on. Mutta vaikka olemme realistisempia, se ei tarkoita, että luottaisimme vähemmän Jumalaan. Ja kristiusko ei ensisijaisesti ole tuhon profetia, vaan toivoviesti. Se, jolla on Jeesus, niin sillä on toivo ja sillä on tulevaisuus. Ja hän voi luottaa tulevaisuuteen. Ja Kristuksen rakentamalla voimme luottaa myös siihen, että myös kristiuskolla on tulevaisuus. Eli yksi vakavampia kiusauksia, joka lannistaa rohkeuden innon, on semmoinen pessimismiin johtava tappiomieliala, joka helposti tämmöisessä nykyajan myllerryksessä meidät vaivaa. Eli kukaan ei lähde taisteluun, ellei hän on etukäteen vakuuttunut voitosta. Ja jos aloitamme ilman luottamusta, olemme jo hävinneet puolet taistelusta ja haudanneet lahjamme. Ja tietenkin me ollaan tietoisia niistä meidän heikkouksista, mutta meidän on silti marssittava eteenpäin antautumatta pitää mielessä, mitä Herra sanoi Paavalle. Minun armoni riittää sinulle, sillä voimani tulee täydelliseksi heikkoudessa. Eli tämmöinen tappio mieliala on tavallaan niin kuin
Se on vähän samaa sukua kuin se kiusaus tehdä tämmöinen tuomio, Jumalan lopullinen tuomio etukäteen, että erotetaan jo ennen aikoja vehjä rikkaruohoista. Eli emmehän me voi tietää, mihin Jumala meitä johdattaa tai mihin Jumala tätä maata johdattaa tai muuta. Ja jos me niin kuin luovutamme, niin silloin me toteamme, että nyt minä tuomitsin, että tästä ei ole enää mihinkään ja tämä on menetetty. Jumala sen tuomion lopulta tekee, Jumala voi käyttää ketä ja mitä tahansa. Ja tavallaan se on niin kuin, tämä tappion mieli ja tämmöisen ahdistuneen ja itsekeskeisen luottamuksen puutteen hedelmä. On tietenkin totta, että meidän aikana on paljon, varsinkin jos miettii nyt itse tuolla Helsingin, varmaan voi olla, että täällä Pohjanmaalla vielä monessa paikassa asiat on suht hyvin, mutta kun tuolta Helsingin näkökulmasta katselee asiaa, niin aika paljon on semmoista hengellistä aavikoitumista, että siellä ei oikein kasva mitään ja ihmiset ei tiedäkään kristiuskosta juuri mitään ja on rakennettu niin kuin ilman Jumalaa ja kadotettu se kristiusko. Ja sitten puhumattakaan siitä, jos mietitään niin maailmanlaajuisesti, että paljon on maita, joissa kristittyä vainotaan ja se on ihan kiellettykin uskonto. Mutta voi olla myös, että niin tämmöinen perhe tai työpaikka on kuivia paikkoja, joissa se muut ei oikein halua kuulla siitä hengellisyydestä mitään. Ja siellä pitäisi silti pyrkiä säilyttämään ja välittämään sitä uskoa eteenpäin. Ja tämä on varmaan monenkin kokemus voi olla, että vähän niin kuin eläisi tämmöisen tietynlaisen aavikon keskellä tänä päivänä. Mutta täytyy muistaa, että aavikolla voi kuitenkin myös syntyä uudenlaista janoa Jumalan puoleen. Ja sitten voi olla näin, että me näemme sen uskon elintärkeän merkityksen uudella tavalla sen puuttuessa. Et ehkä ajattelen esimerkiksi tämä, kun mainitsin näistä nuorista miehistä, jotka on erityisen kiinnostuneita kristiuskosta. Voi olla, että heille se on tavallaan jo niin vierasta, että he näkee sen hyödyt ja niin kuin he ei ota sitä itsestäänselvyytenä, vaan näkee sen, että sitä oikeasti on merkitystä ja sitä tarvitaan niin kuin ihan uudella tavalla. Ja myös aavikolla tarvitaan usko ihmisiä, jotka omalla elämällään osoittaa tien luvattu maa ja pitää toivon elossa. Eli meidät kutsutaan olemaan eläviä vedenlähteitä näillä aavikoilla, joista toiset voi juoda. Sitten näiden median myllerrysten keskellä on helppo niin kuin itsekin tavallaan katkeroitua ja omaksua semmoinen viha oikeastaan, että miksi nyt tällaista pääs käymään ja miksi nämä kirjoittaa tämmöistä ja miksi luovutaan kristiuskosta ja näin poispäin. Ja tietyllä tapaa vihahan on siis ihan Jumalan luoma tunne meissä, se on oikeutettu tunne epäoikeudenmukaisuutta vastaan. Mutta sitten on vaara se, että jos me pääsemme katkeroitumaan ja alamme hautoa sitä, esimerkiksi hebrealaiskirje luku 12 ja 5 sanoo näin: pitäkää huoli siitä, ettei yksikään hukkaa Jumalan armoa, eikä mikään katkeruuden verso pääse kasvamaan ja tuottamaan turmiota, sillä yksikin sellainen saastuttaa monen. Eli katkeruus on usein sellaisen käsittelemättömän anteeksi antamattomuuden seuraus. Eli kun jotain asiaa ei pysty antamaan anteeksi, niin sit se usein kasvaa katkeruudeksi. Ja se syntyy, kun tunnemme menettäneemme jotain korvaamatonta ja pidämme kiinni tästä kivusta, mikä estää meidän nauttimasta elämän ilosta. Ja se katkeruus vain kasvattaa vääryyden tunnetta eikä auta parantamaan koettua haavaa, vaan päinvastoin syventää sitä vihaksi. Ja tällaista jos huomaa itsessään, niin sitä kannattaa niin kuin miettiä ja hakeutua silloin. Ensinnäkin pyrkiä antamaan anteeksi. No usein se on just sitä, että ei ole pystynyt antamaan anteeksi. Sitten voi yrittää asioiden lopettaa sitä asian märehtymistä, joka aiheuttaa sitä katkeruutta. Tietenkin armon äärelle hakeutumista. Eli vain silloin, kun me itsekin saamme anteeksi, me pystymme antamaan lähimmäiselle anteeksi. Ja jossain tapauksessa on ihan viisasta hakeutua sitten esimerkiksi sielunhoitajan tai ammattilaisen apuun. Niin kuin puheille, jos tuntuu, että katkeruudesta ei päästä millään eroon. Ja sitten ehkä tällainen niin kuin hyvä muistutus myös meille kristityille, että
miettiä sitten, että minkälaista hedelmää itse vaikka sitten sosiaalisessa mediassa tuotan. Jos miettii vaikka niitä Paavalin lihan ja hengen hedelmiä. Lihan aikaansaannokset ovat selkeästi nähtävissä, niitä ovat siveettömyys, saastaisuus, irstaus, epäinnoinen palveleminen, noituus, vihamielisyys, riidat, kirikkoilu, kiukku, juonittelu, eripuraisuus, lakkolaisuus, katteus, juominen, remuaminen ja muu sellainen. Sitten taas hengen hedelmää ovat rakkaus, ilo, rauha, kärsivällisyys, ystävyys, hyvyys, uskollisuus, lempeys ja itsehillintä. Sitä voi miettiä vaikka omaa keskusteluhistoriaa internetissä, niin kumpaan koriin osuu enemmän, että onko sitä vihamielisyyttä, riitaa, kiihkoilua, kiukkua, juonittelua vai sitten kärsivällisyyttä, ystävällisyyttä, hyvyyttä, lempeyttä, itsehillintää. Tämäkin on niin kuin semmoinen hyvä mittari. Tietenkään se ei tarkoita sitä, että meidän pitäisi olla aivan hiljaa, vaan toimia niin kuin aina näistä lähtökohdista ja hengen hedelmiä osoittaa myös aina kun lähimmäisen kanssa kommunikoin. Ja sitten viimeisenä Diana tässä vielä, että näissä myllerryksissä meidän on kuitenkin aina myös suostuttava kärsimyksiin. Eli esimerkiksi Jeesushan opettaa suoraan, että autuilta olette te, kun teitä minun tähteni herjataan ja vainotaan, ja kun teistä valheellisesti puhutaan kaikkea pahaa. Eli median myllerryksissä usein käy niin, että joudumme kärsimään ja meistä esitetään kaikenlaista valheellista syytöstä. Tämän niin kuin tässä työssä itsekin on saanut kokea. Ja se on tavallaan niin kuin tietyllä tapaa myös meidän osamme, eli ei opetuslapsi ole herransa parempi. Mutta me on ehkä helposti omaksuttu, kun meillä on mennyt aika hyvin tässä viime vuosikymmeninä, niin tämmöisen vapauden ja suhteellisen rikkauden alla, niin me emme oikein tahdo enää hyväksyä sellaista kärsimystä. Ja kaikki, mikä on vaikeaa, niin koetaan jonkinlaiseksi sorroksi. Myös kristiuskosta tulee helposti semmoista ohutta self-helppiä, siis semmoista itsensä auttamista, jolla yritetään tehdä itselle mahdollisimman hyvää oloa. Mutta eihän kristiuskon tehtävä ole tuoda meille mahdollisimman hyvä olo, vaan tuoda meille pelastus ja yhteys Kristukseen. Ja toki se tuo meille myös sen ilon ja rauhan ja noita asioita, jotka silleen voi vaikuttaa siihen hyvään oloon, mutta on se myös niin, että joudumme myös usein kärsimään ja kantamaan sellaisia asioita, mitä ilman kristittynä olemista emme koskaan joutuisi kantamaan. Jeesushan sanoi siitä, että minun ikeni on kevyt kantaa, jotenkin näin siinä kultaamme vuoksi, että kaikki työn ja kuormien uuvuttavat. Niin täällä ehkä tiedetään paremmin kuin minä tiedän, mutta siis ieshän taitaa olla se asia, mikä on niin kuin, lehmällä tai hevosella, mä en tiedä millä eläimellä, mutta se millä se niin kuin kantaa sitä, vetää sitä kärryä tai auraa tai muuta. Ja se Jeesuksen pointti taitaa olla siinä, että hänen ies on sillä lailla hyvä, että kun sen laittaa, niin silloin jaksaa kantaa aika isoja asioita verrattuna johonkin toiseen ikäiseen, joka on vähän epäekonomisempi. Että hän ei sano sitä, että me emme joudu kantamaan mitään, vaan että sillä ikällä on kevyt kanta, kun me ollaan Jeesuksen opetuslapsia. Ja aika usein meitä niin kuin pyritään manipuloimaan sillä, että me niin kuin nämä uudet ideologiat edistyy pitkälti manipuloimalla ihmisten rakkautta, nautintoa ja käyttämällä hyväksi heidän pelkoa epämukavuudesta. Eli saattaa joutua esimerkiksi vähän sosiaalisesti epämukavaan tilanteeseen tai jotain. Ei Suomessa kukaan nyt vankilaan joudu siitä, että on kristitty, mutta siis siinä on semmoista tiettyä, voi olla sellaista hankaluutta, mikä sitten tavallaan helposti saa meidät hiljaiseksi. Ja meidän tavallaan tulisi ottaa sellainen asenne, että suostua niihin kärsimyksiin ja pyrkiä kantamaan sitä silloin, kun sitä meidän osaksi annetaan. Kiitoksia.